Obi Trice, real name, no gimmicks. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Tämä voisi olla kenen tahansa pojan huone. Kuuluu pojalle nimeltään Risto Reipas. Kuten useimmilla pojilla, on Ristollakin eläinnukkeja leikkitovereinaan. Risto ja ne kaikki evät mielikuvituksen ihmemaailmassa. Mutta hänen paras ystävänsä on karhu nimeltään pelkkä Risto ystävien kesken. Puhei on kokenut monia seikkailuja ja ne kaikki tapahtuivat täällä puolen hehtaarin metsässä. Mama Luigi! Ja seurassa pienen sankarin. Or is it the big? Ja kengu ja pikkuru on kani. Risto asui lumotussa metsässä Sanders-nimen alla. Eli hänen ovensa päällä oli pieniaivoinen karhu, jossa luki Sanders. Asui sen alla. Ja kun kuuli puhku, Pingel! hän tiesi, että oli jonkin aika. Munaa, maitoa ja suklaata. Mutta hän oli pieni, ja kun hän mietti, ja kun hän mietti, hän... Vittu! En keksi mitään, entä sinä? Joo.